Moro! Eggerix tässä. Aion kertoa minun henkilökohtaisen top 5 listan vuoden 2013 peleistä. Listassa ei ole uudelleen julkaisuja ja ainoastaan pelit, mitä on tullut pelattua läpi. Get ready for the next battle. Namco Bandai, vanha kunnon Tekken, tekee paluun free-to-play muodossa PlayStation 3. Peli tuntuu karsitulta Tag Tournament 2 ilman boundeja, joka luo Tekken 5 pelityyliä. Kokemus oli mainio, koska en ole pelannut tällaista Tekkeniä kokemuspana ennen. Arvostaa sitten enemmän vanhoja Tekkeniä. Päälle on vain lisätty criticalit ja statsit, jotka lisäävät tiettyjä taitoja, esimerkiksi voima ja kestävyys. Latausajat ovat todella lyhyitä verrattuna Tag 2. Uusi tyyli on myös hieno. Mikromaksulla saa hahmoja, pukuja, efektejä ja pelikolikoita. Peliä päivitetään jatkuvasti ja uutta tavaraa tulee lisää. Paremmaksi se tulee ostamalla, joka on todella hyvä asia. Musiikit loistaa taas, siistiä konemus. Tekken Tag 2 omistajana tämän pistää pyöriin silloin tällä. Toivottavasti uudet pelat innostuvat pelailemaan ja ehkä ostamaan tagin. Game over. Take a look at me and tell me, do you think I like living like this? Platinum Gamesin Anarchy Reigns on maailma täynnä psykoja ja hulluja. Normaali ja halvempi toimintamäiskypeli avoimella alueella tavoittaa monipuolisesti. Taistelemisen oppii nopeasti yhden tutoriaalin ja kampanjan peluun aikana. Pelatessa kaikkialla tapahtuu koko ajan jotakin ja jatkuvasti vastustajia ympäristön vaaria. Yksin peli on täynnä taisteluita, heikompia vastustajia vastaan, mutta myös niitä pahempiakin ilmestyy vähän väliin, joita kannattaa kohdata varovaisesti. Suurin osa pomotaisteluista on saman tyylisiä. Samat liikesarjat ja taidot, mutta enemmän energiaa. Ei kuitenkaan mitään moitettavaa löytyy. Ja onneksi löytyy niitä erikoisempiakin pomoja, mistä pidin myös paljon. Tarina oli selkeä seurata ja oli ihan nautinnollinen. Mielenkiintoisia hahmoja riitti ja jokaisella pääsee myös pelaamaan. Wow! Pelistä löytyy mahtavia kappaleita, jotka sopivat pelin tempoon ja sekopäisyyteen. Monin pelissä riittää pelimuotoja ja hahmoja, mutta harmillisesti pelaajia ei ole enää hirveästi muutaman kuukauden jälkeen julkaisusta. Potentiaalia löytyisi muuten ritkasti. Mitä itse ehdin kokea oli todella positiivista. Uudelleen pelaamista voi harkita vaikeammalla vaikeusasteella. So sick of blood, so sick of screams in my dream scenes to wake me up. Sure feels good to be back in business. Lapsuuteni ehkä parhain trilogia tekee paluun 7 vuoden tauon jälkeen PlayStation 3. Tällä kertaa Sucker Punchin sijaan pelin kehitti Sanzaru Games. En ollut tietoinen tai varma heidän kyvyistään, mutta lopulta he saivat kehitettyä hyvän pelin. Pelaaminen on samanlaista menoa kuin ennenkin, kunhan muistaa hypätä ja painaa ympyränäppäintä. I remember. That's how I pull off some of my best moves. Hiiviskely tavaroiden varastaminen tuntuu hyvältä vieläkin. Ja mikä sen parempaa, kun päähenkilöt ovat niin hauskoja ja siistejä. Tuttuja hauskoja veijareita ja keskusteluita on kiva kuunnella. Varsinkin Sly ja Carmelina suurettakaan on yksi peli hauskimmista asioista seurata, kun ne taivaansekaisin Sly jatkaessa taas varastelua. What the? You didn't really think you were gonna get away with it, did you, Ringtail? Hey, Carmelita! Funny meeting you here. Musiikki on svengaavaa jatsia ja jokaisen ympäristö on otettu juuri sopiva kappale. Edellisen pelin musiikkia on myös miksattu uudelleen. Niiden huomattu yllättyy positiivisesti ja muistelee niitä edellisiä pelejä. Tarina oli menevä ja seurattava dialogien kerran. Ehkä vähän
ennalta arvattava välillä. Peli tuli pelattua pariin kertaa. Ensin suomeksi ja sitten englanniksi, koska pienen tuli pelattua suomeksi ja pidin juuri samaa. Englanniksi, koska pidän näistä ääninäyttelyistä he tekevät hyvää työtä edelleen. Olisin toivonut peliltä ehkä hieman enemmän, mutta tämäkin peli oli tavallista hintaa halvempi. Okay, you both remember the plan, right? Of course! My mind is like a steel cap! That's trap, big guy. Au revoir. Let's hit it! Buckle up, boys! Konamin julkaisema seuraava Metal Gear oli Fighting Gamesin käsiala. Tai olihan sitten tietenkin Kojimankin aluksi. Pääosassa Kyborg Raiden vai hiiliskele, tai ainakaan ei ole pakko, silpoo kaiken pikku silpuiksi ja palasiksi. Fighting Gamesin tyyli-yhdistettä Metal Gearin maailmaan sopii yllättävän hyvin. Kojiman pelien huumoria ja tyyliä löytyy sieltä täältä. Esimerkiksi laatikkoa voi myös käyttää. Yksityiskohtia riittää efektien kanssa, esimerkiksi Raiden Kyborgin punainen ohje. Toimintaa täynnä olevan pelin todella siistin musiikin kerran tuntuu hyvältä. Mutta voimakkaan tunteiden purku sai kyynelenkin vuodattamaan mahtavien kohtauksien ansiosta. Kovia pomotaisteluita riittää kylliksi. Jokainen niistä on mielenkiintoinen ja siistiä taistelua. Hahmoja seuraa mielellään. Esimerkiksi Raiden. Pelin aikana hänelle tulee vastaan kaikki asioita, jotka voivat saada hänetkin voimaa pohjaan. Muiden motiiveja pitää ymmärrettävänä. Tarinassakaan ei ole moittimista. Kaikkea tajutonta älytöntä tapahtuu kaiken aikaa, mitä on vain niin siistien tuntuista näköistä. Pelin kontrollit ovat helpot ja mitään vaikeita komponentoja, mutta suurin osa perustuu muiden väistämiseen ja torjumiseen. Niiden opettelu on pelin elinehto, mutta ne saavat aikaan aikamoista jälkeä. Sitä yllättyy kokeillessa, mitä kaikkea sillä voi torjua ja lopputulos on tuhoisa. Fate-modella pääset silpoaan vihollisia tavaroita niiden sentin tarkasti miten haluat. Tarkasti käytettäessä saat elinvoimaa takaisin. Vink vink. Uudelleen pelaamista riittää uusien pukuja aseiden hankinnassa sekä muiden vaikeusasteiden ja VR-tehtävien suorittamisessa. If I ever meet this alarm guy, I'll fucking shoot him. Not if I get to him first. Stay back! We got hostages! Now let the hostages go, and we'll talk like gentlemen. Time to face the music. Sweet mother shit. Rockstar Games loistaa jälleen uudella Grand Theft Auto-pelillä. Tässä on rahoille vastinetta. Kiitos tarkat yksityiskohdat, loistava humoristinen tarina, mielenkiintoiset henkilöt, pelattavuus ja niin edelleen ja niin edelleen. Mitä uutta voisi kertoa edellistä Grand Theft Autoa verraten? 3 päähenkilön Michael, Franklin, Trevor. Näiden 3 päähenkilön välillä vaihtelu kesken tehtävien ja toiminnan toimii. I showed my thingy, okay? Jokaisella on oma erikoistaitonsa ja kykynsä. Esimerkiksi Franklin osaa hidastaa aikaa ja keskittyä aiemmisessa paremmin. Jokaisen hahmon motiiveja ja keskustelua seuraa mielellään. Let me tell you something. 30 years of marriage to the world's angriest mob boss would make anyone insane. Isoja keikkoja voi suunnitella eri suunnitelmia palkattavien henkilöiden välillä. Paremmin suunniteltu, niin rahaa tienaa paremmin. Välissä ei ole nyt ainoana musiikkina taustalla, vain radiokanavat. Rockstar Games on tuottanut myös omia kappaleita, jotka sopivat tilanteen mukaan.
Kaikki sopivat eri tilanteisiin sopivasti. Tylsiä hetkiä ainakaan tulee hyvän musiikin soidessa taustalla. Esimerkiksi lähdet helikopterilla lentämään, niin samalla soi rauhallista musiikkia. Tekemistä riittää suurella avoimen maailman lossantuksessa. On kaupunkia, vuoria, aavikkoa, metsää, merta, kaikkea. Paljon kaikenlaista sivutekemistä kerran. Jos yksin pelissä loppuu tekeminen, voi muiden kanssa pelata GTA Online. Melkein kuin yksin peli ovat taidot, rahat, omistusjutut, mutta muiden pelaajien kesken. Moitittavaa oli vaikea löytää, kyllä on varma top 1 meikäläisen lista. We gotta move it! Like right now! Go left! There's another tank coming from the right! Hey, quiet disturbance, you calls! This is a big win. Oh yeah, it's a huge fucking win. Woo! Monster. Adios, amigos.